Ystävyys tuo lämmin sydän tuo, on rakkauden ystävä. On ystävä polku tuo aina, on lämmin herttainen. On syys tuule tuo kultainen, kun jakaa hellyyden. On lämmin ystävä polku tuo, kun nauttii rakkauden. On tontut mielissään lasten hetkien. He jakaa tonttujen kanssa possumunkit lapsille ja aikuisille, vaikka kuppi kahvia tai kuumaa mehua. On lämmin sydän tuo tonttu, tonttu toljan terin. On lämmin sydän tuo kynttiläliekki lämpö rakkauden. On lämmin sydämen mieli, on taika rakkauden. Kutasi avainta jokaisen tämän arkeen. Laamii. Olla kuullut, ystävät kutasi. Voimia Ukraina ja muut maat. On lämmin sydän. Tämä meidän kaikki ystävät, sävel rakkoja. Voimia rakkauden alttarille. Säveltaiteen ja muun. On ystävyys polku tärkeä. Laamii.